Mä oon aina kokenut itseni pikkusen ilonpilaajaksi näissä kaikissa kivoissa kehittämishankkeissa, koska mun tämän työ aina kertoo, mitä rajoja mahdollisuuksia, tai ennen kaikkea, mitä rajoja lainsäädäntö asettaa. Ja nyt kun me tehdään lainsäädäntöä, niin me ei haeta pelkästään niitä rajoja, joita lainsäädäntö tällä hetkellä asettaa meille Suomessa, vaan sitä, mikä asettaa meidän lainsäädännölle rajoja. Ja tästä syystä mä oon ottanut tänne semmoisen, mä en juurikaan puhu niistä laista, joita meidän pitää muuttaa tai tehdä, vaan niitä normeja, jotka vaikuttaa siihen, miten ja mitä lakeja me voidaan tehdä. Ensin mä kerron sitten teille niille, jotka ei tunne yleisesti Suomen lainsäädännön hierarkiaa, että mitkä kaikki asiat vaikuttaa meidän normien tekomahdollisuuksiin. Mun on hirveän vaikea puhua, kun mä en halua katsoa tuonne ja mä en näe täältä mistään. Aha, okei, siellä joo. Katselen siis taivaaseen, mutta en pyydä apua sieltä. Eli ensimmäisenä meihin vaikuttaa tosi paljon kansainväliset sopimukset. Meillä on olemassa YK:n ihmisoikeussopimuksia ja Euroopan neuvoston ihmisoikeussopimuksia. Ja me on pyritty tekemään niin, että me otetaan näitä meidän lainsäädännössä huomioon jo ennakoivasti, mutta sikäli kun olemme epäonnistuneet, mitä olemme kyllä valitettavasti tehneet, niin sieltä tulee aikalaisia hälytyksiä meille sitten. Ihan konkreettinen esimerkki, joka varmaan Timo muistaa hyvin, on, että mielenterveyslakia jouduttiin muuttamaan, koska Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen mielestä se, että jos henkilö on hoidossa, pakkohoidossa tuolla sairaalassa, tai siis tahdosta riippumattomassa hoidossa sairaalassa, ja päätetään tehdä jatkohoitopäätös, niin hänen pitää saada talon ulkopuolelta joku ulkopuolinen asiantuntija arvioimaan, sikäli kun hän haluaa, että oliko se päätös oikeutettu hänen mielestään vai ei, tai tämän ulkopuolisen asiantuntijan mielestä. Ja näinpä muutimme mielenterveyslakia, ja se aiheutti myös kentällä melkoista härdelliä. Et siis meidän ihan oikeasti täytyy ja kannattaa pitää huolta siitä, että meidän lainsäädäntö vastaa niitä ehtoja ja rajoja, joita nämä kansainväliset normit meille asettaa. Muuten me ollaan jatkuvasti kaoottisessa tilassa. Ja jos me mietitään, että me tehdään esimerkiksi nyt normeja, jotka koskee tietojärjestelmiin, tai joita ikään kuin joudutaan toteuttamaan tietojärjestelmillä, niin niiden muuttaminen ei ole ihan hirveän helppoa, niin kuin me kaikki tiedetään. Et siis koitetaan ottaa kaikki näin huomioon, ettei meidän tarvitsisi kauheasti sitä muutella. Joo. Sitten meillä on meillä on sopimuksia ja täällä on tiukkaa valvontaa. Sitten meillä on kansainvälisiä säädöksiä, eli EU:llahan on suoraan lainsäädäntövaltaa Suomen ylitse. Ja varsinkin ne asetukset ovat sellaisia, että ihan mitä vaan meidän laissa lukee, niin EU:n asetusta noudatetaan. Että se on sinänsä sama, mitä me tehdään, mutta jos me tehdään järjestelmät meidän lain mukaan ja EU sanoo toisin, niin sitten sori vaan. Muutetaan ja tulee isot sakot. Ja se on kallista. Sitten meillä on Suomessa oma perustuslakimme, joka on kaikkien lakien äiti. Ja se pitää aina ottaa huomioon, kun me valmistellaan näitä. Ja siellä on pari kohtaa, jotka mä näytän, jotka toisaalta luo niin kuin rajoja ja toisaalta antaa mahdollisuuksia. Ja yksi, joka tekee sen hiukka hankalaksi toteuttaa teknisesti, mitä me nyt joudutaan tekemään. Ja sitten on nämä tavalliset eduskuntalait. Ja nyt on merkittävää meidän lainsäädäntötyön kannalta, että henkilötietojen suojasta pitää säätää lailla. Ja eduskunnan perustuslakivaliokunta ja myös meidän lainvalvojat on ottanut tosi tiukan kannan siitä, miten tarkasti pitää säätää lailla. Et siis oikeusministeriöllä ja perustuslakivaliokunnalla tämä on tämmöinen niinku hiljaista tietoa, jonka nyt tässä paljastan, on vähän niinku ristiriitakin siitä, että oikeusministeriön mielestä voitaisiin säätää lailla kuitenkin paljon raamikkaammin ja sitten tehdä jotain yksityiskohtia tarkemmin asetuksella. Mutta perustuslakivaliokunta on tosi tarkka tässä. Ja jos meillä asetuksia sitten annetaan jostakin yksityiskohdista, niin ne pitää olla siellä laissa pitää olla tarkasti sanottu, että tästä asiasta saa säätää joko valtioneuvoston tai ministeriön asetuksella. Ja sitten, jos joku saa antaa määräyksiä, niin kuin meillä THL saa antaa määräyksiä esimerkiksi näistä asiakirjojen rakenteista ja tietosisällöistä, niin sekin pitää olla sitten siellä laissa. Hyvin tarkasti, että tästä asiasta saa se ja se antaa näitä ja näitä määräyksiä. Että tämä tavallaan luo sen sellaisen niin kuin raamituksen
mille meidän pitää ne meidän lait rakentaa. Joo, nyt mä ihan lyhyesti käväsen sitten läpi näitä vaan, että mitä meillä on näitä sopimuksia ja mitä ikään kuin asioita meidän kannalta se normittaa erityisesti. Ja meillä on siis YK-sopimuksia, on tämmöinen kuin KOP-sopimus, joka koskee kansallisia poliittisia oikeuksia. Siellä on tiukka valvonta, tuomioistuinvalvonta, ihmiset voi valittaa. Suomikin on saanut siellä tuomioita ja muuttanut lainsäädäntöä sen nojalla. Tämä ei ole meillä niin tunnettua kuin sitten se toinen, se Euroopan ihmisoikeustuomioistuin. Mutta siellä on erityisesti tässä sopimuksessa on oikeus yksityiselämän suojaan, joka tietenkin koskee suoraan meitä, ja sitten oikeus perhe-elämän suojaan, joka tietyllä tavalla välillisesti koskee niin kuin lapsen ja huoltajan suhdetta. Sitten on toinen sopimus, joka on taloudellisia, sosiaalisia ja sivistyksellisiä oikeuksia koskeva sopimus. Ja tästä me raportoidaan jatkuvasti YK:lle. Me saadaan sieltä negatiivistakin palautetta, että kaikki ei ole niin kuin pitäisi. Ja tämä edellyttää, että me tiedetään, miten nämä asiat maassa makaa. Eli meillä on raportointivelvollisuus. Ja tämä taas mun mielestä johtaa siihen, että meidän ikään kuin me voimme nyt, kun me näitä henkilötietoja haluamme tällaiseen yleisempään käyttöön, me voimme perustella sitä, että meillä on tämmöinen velvollisuus. Se tulee jopa ylikansallisesti. Meidän pitää pystyä tietämään, mitä meidän kansalaisille kuuluu ja mitä me heille tarjoamme. Eli tämä antaa, jos on perusoikeus vastaan perusoikeus, ihmisoikeus vastaan ihmisoikeus, niin sitten aina niin kuin mietitään, että no kumpi tässä kohtaa ikään kuin painaa enemmän. Ja täältä me saadaan tavallaan niitä mahdollisuuksia sitten tehdä jotain sellaista, minkä yksityiselämän suoja ehkä kieltäisi. Sitten meillä on yleissopimus lapsen oikeuksista. Tämä on se, joka hämmentää meidän tietojärjestelmiä, meidän mahdollisuuksiamme tehdä mekaanisia ratkaisuja. Koska YK lapsen oikeuksien yleissopimuksessa kerrotaan, että lapsella on oikeus päättää itse omista asioistaan, kun hän tulee riittävän niin kuin kypsäksi. Ja se riippuu aina asiasta ja tilanteesta, että onko hän nyt sitten kypsä vai ei. Meillä ei ole siis mitään selvää ikärajaa, koska se on aina harkinnanvarasta. Ja meidän potilaslaki ja meidän sosiaalihuollon asiakaslaki on rakennettu niin, että nämä ikään kuin on otettu huomioon. Mutta se tekee sen vaikeuden sitten tänne meidän sähköisiin järjestelmiin, että puolesta asioinnin määrittely on aika työlästä. No, potilasasiakirjan asetuksessa meillä on periaatteessa tehty ratkaisu tähän niin, että aina kun terveydenhuollon ammattilainen toimii alaikäisen kanssa kahden kesken, hän kertoo, että sulla on oikeus kieltää, haluatko kieltää tietosi huoltajaltasi. Jos haluaa ja katsotaan, että se on perusteltua, että hän osaa arvioida hoitonsa ja sitten hän voi kieltää. Potilaslaissa se menee niin. Ja sitten pannaan ruksiin, niin huoltaja ei näe ja muuten näkee. Mutta meillä ei toimi tietojärjestelmät vielä näin. Että tämä tulee ratkeamaan. Sosiaalihuollon asiakasasiakirjalaki, joka on tullut nyt voimaan 1.4., niin siellä on saman vastaavan tyyppinen säännös. Ja sehän tulee sitten joskus käytäntöön, kun me saadaan ne asiakastietojärjestelmät ja kansanjärjestelmä toimimaan. Mutta että tällaisia ikään kuin haasteita tulee sitten tämmöisistä oikeuksista näiden meidän tietojen käsittelyyn ja puolesta asiointiin. Tämä ei ole ihan niin yksinkertaista ja selvää kuin mitä mä tässä sanoin, että siellä on monta mutkaa matkassa, varsinkin kelalaiset tietää. No, ihmisoikeussopimuksille on tyypillistä, että ne on implementoitu meidän perustuslakiin ja sitten myös meidän omiin lakeihin, niin kuin mä olen kuvannut tässä, että näitä on yritetty ottaa huomioon. Joo, sitten meillä on tosiaan Euroopan ihmisoikeussopimus ja Euroopan sosiaalinen peruskirja. Näissä on samat ikään kuin menettelyt, mutta tämä ihmisoikeussopimus ja ihmisoikeustuomioistuin Euroopassa on tunnetumpi kuin YK. Ja sieltä me on saatu tosi paljon tuomioita. Osa koskee sote-alaa, niin kuin äsken kerroin tämän yhden, joka vaikutti suoraan siihen, että muutimme lainsäädäntöä. Ja täällä jälleen kerran tällainen niin kutsuttu viisaiden komitea viikon käsittelee Suomen raporttia 5 vuosittain annettua. Meidän pitää tietää, mitä meidän kansalaisille kuuluu. Meidän pitää osata kertoa, minkälaisia palveluja me heille tarjotaan. Ja tämä antaa taas meille mahdollisuuksia. Eli tämä on samanlainen kuin se toinenkin.
Siellä on paljon muitakin tämmöisiä sopimuksia, jotka vaikuttavat meidän lainsäädännön sisältöön ja mahdollisuuksiin, mutta niitä en käy tässä läpi, nämä on ne keskeisimmät. Ja sitten se iso juttu on tämä EU:n yleinen tietosuoja-asetus, joka on tulossa, joko nyt 15 tai 16. Ja se on siis säädös, joka tulee suoraan Suomeen sovellettavaksi. Sisältö on vielä avoinna, me on kovasti käyty taistelua siitä, että me saamme käyttää toissijaisesti näitä tietoja. Pahimmat, siis parlamentti, EU:n parlamentti on itse asiassa asettanut sellaisen toiveen tai vaatimuksen, että vain ihmisen tietoisella suostumuksella voidaan käyttää toissijaisiin tarkoituksiin. Ja se on tosi tiukka rajaus. Mutta minkälaiset neuvottelut tulee sitten joskus siitä, ja miten me saadaan lopputuloksena, niin God knows. Ehkä tiedämme ensi vuoden alussa. No sieltä tulee myös tosiaan paljon muita näitä normeja, mutta niitä en käyttäisi läpi. Ja sitten perustuslaissa on tämmöinen yksityiselämän suojaa koskeva säännös, 10 pykälä. Ja se on niinku, se velvoittaa meitä. Ja perustuslakivaliokunnan kannan mukaan yksityiselämän suojan ydinaluetta on sote-tiedot. Eli siellä, kun näitä tulkitaan tuomioistuimesta jossain muualla, niin tämä aina otetaan huomioon, että jos tällaisia tulee rikkomuksia, niin se on erityisen raskauttavaa, koska nämä on sitä erityisen suojeltavaa aluetta. Ja meidän pitää rakentaa meidän lainsäädäntö niin, että me ei puututa sinne ydinalueelle liian tiukasti. Eli nyt meillä on niin kuin näitä erilaisia intressejä, me joudutaan tässä miettimään tässä lainsäädännön tiimellyksessä, että kuinka me saadaan ne kaikki tarkoitukset yhtä aikaa toteutetuksi. Ja sitten on yhdenvertaisuussäännös, ja täällä tulee nyt niitä samoja ongelmia, mitä tulee siellä alaikäisen osalta, niin tulee, että jos on esimerkiksi vammainen henkilö, tai sitten meillä on näitä dementtejä, että jos on terveydentilan syy tai joku muu tämmöinen henkilökohtainen syy, miksi henkilö ei pysty disponoimaan pätevästi omista tiedoistaan. Niin kuin ketään ei saa ilman hyväksyttävää perustetta asettaa erilaisia asemaa. Niin esimerkiksi holhoustoimilaki on lähtenyt siitä, että aikuinen, joka ei pysty rahoistaan vastaamaan, ehkä sittenkin pystyy ottamaan kantaa pätevästi henkilöä koskeviin asioihin. Ja jos hän pystyy, niin hänellä pitää olla se mahdollisuus. Ja edunvalvoja tulee tilalle vain, jos hän ei kykene. Ja siitä yleensä vielä näissä päätöksissä ei otettu mitään kantaa siihen, että kuuluuko hänen vastata näistä henkilöä koskevista asioista vai ei. Ja tiukka juridinen tulkinta on, että ei voi ottaa kantaa, jos ei ole annettu mandaattia. Että siis tällainen asia joudutaan ottaa huomioon, että meillä on siis muitakin kuin alaikäisiä, jotka ei ole toimintakykyisiä ja joiden tietojen kannalta, käsittelyn kannalta meidän pitää jotenkin säätää nämä asiat. Ja sitten on nämä lapset. Täällä tulee meidän perustuslaissa ne samat, mitä lapsen oikeuksien sopimuksessa. No sitten täällä on taas tämä meitä niin kuin mahdollistava normi perustuslaissa, tämä 19 pykälä, jossa kerrotaan, että julkisen vaalan on taattava jokaiselle oikeus perustoimeentulon turvaan ja sosiaali- ja terveyspalvelut edistettävä terveyttä. No miten me tehdään tämä, jos emme tiedetä, miten kansa voi ja jos emme saada käyttää tutkimus- ja tällaisiin muihin tarkoituksiin näitä meidän tietojamme. Et täältä me saadaan taas sitä perusoikeutta, joka antaa meille mahdollisuuden tehdä tällä perusteella jotenkin, kunhan me sen osataan tehdä mahdollisimman tarkasti oikein. No mä en sitten sen enempää käynyt. Mä oon laittanut tänne näitä yleisiä lakeja, jotka vaikuttaa siihen, miten me säädetään. Täällä on yksi ainoa asia, jonka mä haluan näistä sanoa. Ja se on tämä henkilötietolaki, joka tällä hetkellä on meillä ikään kuin EU:n tietosuoja-asetuksen tilalla, koska EU:ssa oleva tietosuojadirektiivi on meillä implementoitu henkilötietolakiin. Ja siellä on hyvin paljon samaa kuin mitä asetuksessa tulee olemaan. Ja tämä ainakin tulee olemaan sama. 11 pykälä henkilötietolaissa. Arkaluonteisten tietojen käsittelykielto. Henkilön terveydentilaa ja sosiaalihuollon palveluja, tarpeita koskevia tietoja ei saa käsitellä ollenkaan. Niitä ei saa tallentaa eikä niitä saa katsella. Siis käsittelykielto. Sitten siellä on säädetty 12 pykälässä poikkeus. No, aprilliin saakin, jos.
terveydenhuollon toimintayksikkö tai ammattihenkilö kerää ja tallentaa niitä omassa toiminnassaan ja käyttää niitä itse omassa toiminnassaan. Eli se rekisterinpitäjä itse. Ja sitten toinen sosiaalihuollolla ihan sama juttu. Sosiaalihuolto saa käyttää, jos kerää niitä tietoja ja tallentaa niitä omassa toiminnassaan ja käyttää niitä itse. Tämä on se, mitä henkilötietolaki sanoo. Ei saa käsitellä ollenkaan, ja sitten saa käsitellä näin. Ja sitten se kaikki muu pitää tulla muualta lainsäädännöstä. No, meillä on sitten potilaslaki ja meillä on asiakaslaki, joissa kerrotaan, että mihin muihin tarkoituksiin niitä sitten saa käyttää. Mutta näitä mä en käy täällä läpi, koska näitä meidän ei ole tarkoitus säätää. Nämä ikään kuin jo mahdollistaa. Mutta niin kun nämä on mun mielestä, mä halusin vaan panna tämän koko yleisen lainsäädännön kehikon tänne teille tiedoksi. En pannut niitä lakeja, mitä me nyt tehdään, koska oletan, että te tiedätte asettamiskirjeen perusteella esimerkiksi jotain siitä, mitä lakeja sitten niin kun me aiotaan muuttaa. Joo, tässä pikakatsaus näihin mahdollisuuksiin ja rajoihin, joita ajattelen, että tulee niin kuin ulkopuolelta tämän meidän työn. Tai EK on päällä. No niin. Kiitoksia. Eli me emme tee vain ihan itse tällä näitä lakeja, vaan ne liittyy aikamoiseen kehikkoon kansainvälisestä lainsäädännöstä ja ennen kaikkea nyt mielenkiintoinen asia on tämä EU-tietosuoja-asetus, joka on tulossa. Ja josta on käyty melkoista vääntöä, että mitä sinne tulee myöskin. Ja Suomi plus muut maat on pyrkinyt vaikuttaa ja siinä on ollut tietyllä riskejä myös tulevan terveystutkimuksen kannalta, että mitä sinne menee. Mutta tällä hetkellä vielä ainakin mun tiedot ovat sellaisia, että voidaan nukkua yörauhassa vielä. Mutta let's see what happens. Mutta me ollaan nyt sitten tähän kehikkoon rakentamassa uutta. Jari, oliko sulla on mikrofoni, sulla on kysymys tai kommentti? Niin, kiitos Pia-Liisa. Oli hienoa, että osaitit sen isomman kontekstin, niin tietää sitten, että ihan kaikkea ei pysty tekemään, vaan on noita ylempiä periaatteita, jotka myös vaikuttaa tähän työhön. Kaksi kysymystä. Toinen on ehkä semmoinen pilke silmäkulmassa ja toinen sitten liittyy tähän tietosuoja-asetukseen. Eli tämä tietosuoja-asetus ja sitten tämä tietosuojadirektiivi, sä kerroit, että tämä henkilötietolaki on nyt tavallaan sen tietosuojadirektiivin implementointi Suomessa. Niin onko se nyt sillä tavalla, että tämä tietosuoja-asetus tavallaan korvaa sen direktiivin ja mitä se tarkoittaa tälle henkilötietolaille? Ja sitten tämä pilke silmäkulmassa kysymys, että nyt kun tiedetään, että nämä terveydenhuollon valtakunnalliset henkilörekisterit on jo perustuslain vastaisia, ja sitten tulee tämä tietosuoja-asetus, joka sitten ehkä estää myös niin kuin tämän kaltaista toimintaa, että voitaisiin tehdä toissijaista käyttöä näissä rekistereissä, niin tuleeko tästä vielä laittomampaa toimintaa myös niin kuin EU-tasolla? Palataan tähän viimeiseen varmaan syvällisemmin kohta, mutta tämän myöhemminkin, mutta vastaan nopeasti. Sitten kun mennään tuonne varsinaiseen ryhmäänkin, ryhmän toimeksiantoon. Sanois, mikä se sun eka kysymys oli? Tietosuojadirektiivin ja juu. Asetuksen ja henkilötietolaki, että mitä tapahtuu henkilötietolaille, kun tulee tämä tietosuoja-asetus? Joo, siis henkilötietolaki jää voimaan. Mutta jos se on ristiriidassa asetuksen kanssa, niin asetusta sovelletaan. Tai jos asetuksesta tulee jotain lisää, niin kuin todennäköisesti tulee, niin sitten sitä sovelletaan. Että ainakin heti ensimmäiseksi ei muuteta henkilötietolakia. Mä en tiedä, että tuleeko asetuksen lisäksi jokin direktiivi, mutta se selviää. Mutta lähtökohtaan, että valtaosin kaikki asiat ratkaistaan asetuksella, niitä ei tarvitse erikseen maan sisäisesti, niin kuin kansallisesti saattaa voimaan. Ja että meidän henkilötietolaissa ei juurikaan ole semmoista, mitä pitäisi muuttaa. Me ollaan itse asiassa oltu monessa asiassa tässäkin jutussa niin kuin edellä. Että meillä esimerkiksi on olemassa tämmöisiä tietosuoja vastaavia ja kaikenlaisia muita meidän sosiaali- ja terveydenhuollossa jo säädetty velvoite meidän omassa lainsäädännössä. Ja se tulisi sitten sieltä tietosuoja-asetuksesta. Että se, mikä eniten muuttuu, on meidän tietosuojan valtuutetun asema ja se organisaatio siellä sen tehtävät, että ne rupeaa valvoon. Ja sitten haluan sanoa sen pelottelevan jutun, että oikeasti siellä tietosuoja-asetuksen mukaan, jos joku organisaatio rikkoo ne tietosuoja-asetuksen vaatimuksia,
10 miljoonaa euroa minimisakko. Tai jos organisaatio oikein kovasti pyörittää rahaa, niin 7% liikevaihdosta. Et siis ihan oikeasti meidän kannattaa panna nämä asiat konnikseen, koska se tulee pirun kalliiksi olla laittamatta. Ja vastaatko ihan lyhyesti siihen jälkimmäiseen, kun tuota Maritan esitystä laitetaan, niin voit kuitata siihenkin osaan. Niin, siis Pia-Liisa tuohon Jarin kakkoskysymykseen, joka koski tätä eduskunnan oikeuskanslerin ja terveydenhuollon valtakunnallisen henkilörekisterin, että korjataanko me sitäkin? Ei sitä tuolla tavalla, että tämä asetus. Niin. Sehän korjataan joka. Niin siis se mikä on, että kun vain lailla saa henkilötiedosta säätää, niin me ollaan tulkittu sitä joskus toisin ja on ajateltu, että aika antaa mahdollisuuden meidän rauhassa tehdä. Niin kun muuttaa asetustasolta lain tasolle näitä normeja. Tosiasiassahan meillä on potilasasiakirja-asetus, kun olin ihan toisesta asiasta perustuslakivaliokunnassa kuultavana. Itse niin kuulin, kun toinen kuultava sanoi, että mutta tämä potilasasiakirja-asetushan on täysin perustuslain vastainen, että kyllä me sekin periaatteessa tiedetään, se pitää nostaa lain tasolle. Mutta niin kuin Hannu tuossa aluksi sanoi, että pitäisi pyrkiä samaan vähemmän lakeja, vai Jariko se sitten huomautti, että pitäisi saada vähemmillä lailla aikaan enemmän, niin meidän pitkän aikavälin tavoite onkin, että me tehdään yksi laki sosiaali- ja terveydenhuollon asiakastietojen käsittelystä, johon sitten sekä potilasasiakirja-asetuksen että sosiaalihuollon asiakasasiakirjalain normit niistä tietojen käsittelystä uitetaan, saadaan vähemmällä enemmän. Ja sitten viimeinen kysymys, Kari. Joo, Kuntaliitosta Kari vain jo, en tähän perustuslakia nyt lähde kommentoimaan, mikä on ehkä Kuntaliiton yksi leipälaji ollut näissä aiemmin, mutta sen verran ihan lyhyesti tästä EU-tasoisesta sääntelystä, niin siinä on se hyvä puoli, että emme ole siinä asiassa yksin, ja tässä nimenomaan nyt kun ollaan hyvissä ajoin kansallisesti liikkeellä, niin on loistavat mahdollisuudet tehdä myös maanrajat ylittävää yhteistyötä siitä, että miten näitä lähdetään ennakoivasti viemään kansalliseen lainsäädäntöön, miten näitä lähdetään tulkitsemaan ja soveltamaan. Oma käsitys on tosiaan siinä, että tässä soveltamisessa jää kuitenkin kaikesta huolimatta aika paljon liikkumavaraa ja siinä kannattaa tehdä tätä kansainvälistä myös yhteistyötä. Ja toinen kommentti tähän kansalliseen tilanteeseen, niin nyt kun tiedetään, että meillä on uusia innokas eduskunta nyt sitten astumassa hommiin ja ylipäänsäkin nyt sitten tämän digitalisaation ja sähköisessä muodossa olevan tiedon hyödyntämisestä ja sitä koskevan lainsäädännön uudistamisesta käydään keskustelua, niin jos todella meidän yleislainsäädännössä on joitain semmoisia asioita, jotka sosiaali- ja terveyspalveluiden vaikuttavan ja laadukkaan kehittämisen ja tuottamisen estävät, niin niitä tässä myös pystytään ja pitäisi pystyä rohkeasti tuomaan sitten esiin niiltä osin, kun näitä on. Et niihin ei mun mielestä tässä pidä niin kun välttämättä suhtautua annettuina tekijöinä, jos on aidosti jotain sellaista esimerkiksi henkilötietolain osalta, jota pitäisi tämän prosessin johdosta, joka nyt lähtee käyntiin, niin päivittää. Kiitos. Haluatko? Tämä oli enemmän laaja kommentti ja kannustus. Joo, siis se on ihan selvää, että EU:n normeja, niin direktiivejä kuin asetuksiakin, niin noudatetaan monella tavalla. Se, mikä meidän ongelma on, että sitten kun se on EU:n asetus, niin voimme olla joskus EU-tuomioistuimessa sen soveltamisesta. Tai jos suomalaiset tuomioistuimet joutuu ottaa kantaa niihin asioihin, ne ehkä pyytää EU-tuomioistuimelta ennakkoratkaisuja. Ja silloin ikään kuin se, mitä me kansallisesti kivasti ajatellaan, ei välttämättä toteudu. Mutta se tulee olemaan sitten case lawta ja sitten se taas vaikuttaa siihen, että miten meillä asioita hoidetaan, mutta että meidän mieluiten pitäisi ennakoida asiat niin, että me ei jouduta meidän tietojärjestelmien ja koko systeemin rakentamisen jälkeen semmoisia ongelmia, mitä sitten sieltä on tulossa. Joo, kiitos Pia-Liisa. Tämä oli hyvä katsaus siinä mielessä myöskin, että on hyvä tuntea se kehikko, mihin me tehdään, että me ei törmätä niihin reunoihin, me tunnistetaan ne reunaehdot, mihinkä me voidaan mahdollistaa ja sitten toisaalta tehdä sitä mahdollistavaa lainsäädäntöä. No sitten Marita.